No niin, ja lähdetään ajamaan sitten juniorifinaalia. Roope Silvonen, viidentenä Viidi Hakala, Anton Laaksonen, Elias Hautamäki, Dome kakkonen, Kääräinen kärki, nelikko siinä sitten vielä uudestaan. Sieltä sitten Jimi Suomela, Niko Ahtiainen, Lari Haavistonen ja Kytälä. Joo, junioreiden seuraava A-finaalisti rivistö 13 ruutuun Reko Korhonen, Mike Parhial ruutuun 14, Sulo Kariloma, Jesse Saarinen. Ruutu 17, Martti Wahlström, Samuel Ketola, Veeti Savolainen, Mikko Taskinen, ruutu 20. Se on kärkikavereita Wahlström, Ketola tuolla sijoilla. Kasper Ylönen, Santeri Hakala, Valtteri Levo, Tuomas Hassinen, ruutu 24. Ruutu 25, Leevi Mäkinen, Elmeri Lahti, Emil Sederberg ja Daniel Wahlberg, ruutuu 28. Ja ruutuu 29, Riki Rautio, Ella Lähdemaa, Atte Haapala, Niko Kuisma. Ruutu 33, Aleksi Tukiainen ja 34, Amanda Sallinen. Ja tosissaan, kun katsotaan vielä tuo kärki, eli Roope Silvonen, Santeri Martikainen, Martti Ritonen ja Oskari Mikkola lähtevät sieltä. Ja näin lähdetäänkö näillä valoilla? Kyllä, saatiin tästä jo starttia, siellä mennään tosissaan jälleen kerran tiukkaa ajoa tuonne. Ensin sieltä lähtee sieltä yksi lähtee kaveri, joka joku pihalle pääsee jatkamaan, mutta siinä on sitten jo menetetty se kilpailu. Katsotaan Silvonen, kun ottaa kärkipaikan itselleen. No nyt pyörii. Keula väärään suuntaan, sieltä komeet donitsit ja sieltä on lisäautoja sivussa. No niin, Sami, nyt mä rakennan sulle draaman kaaden tässä. Tää Silvonen, Ritonen, peräkanaa. Kilpaveljekset. Kilpaveljekset, jotka ovat ottaa yhteen radalla, radan ulkopuolella ja varmaan vaikka ties missä, mutta ovat kyllä vähän sellainen, tiedätkö, erittäin hyvä pari valikko. Mansell, Prost, Senna Prost-tyyppinen tällainen. Ritonen, Silvonen siinä nyt, ykkönen, kakkonen ja Martikainen vielä höystettynä siihen hommaan, niin nyt on mielenkiintoinen porukka. Nyt vaan varovasti, siellä on keltaiset liput tuolla. Muistetaan, miten se liputussäännöt menee. Ei lähdetä ottamaan mitään hölmöjä sanktioita siitä. Ja siihen kun lyödään vielä tähän mausteeseen sitten Vili Hakala, eli numero 100, kaveri, joka ei aina ikinä periksi, niin nyt on mielenkiintoinen nelikko. Siinä vielä takana Suomela, Haavisto. Mike Parhiala nousut hienosti siihen mukaan hommaan, eli Parhiala, joka eilen voitti tämän lähdön, niin tämän päivän epäonnistuminen nyt pyyhitään sitten pois. Siellä on Maikilla ollut tilannetta päällä ja nyt on Maikki kärkikamppailussa mukana. Ja keltaiset liput on poissa, tarkoittaa sitä, että voi vapaasti kisailla myöskin noissa ensimmäisissä mutkissa ja katsotaan, todennäköisesti joku sen heti käyttää mahdollisuuden sieltä lähteä hakemaan ohitusta. Näihin järjestyksissä Silvonen, Ritola, Hakala, Martikainen, Suomela, Parhiala, Haavisto, Kytölä, Korhonen, Saarinen, Kariluoma, Ylönen, Ketola, Ahtiainen, Hakala. Ja siellä tällä hetkellä niin Hakala nostanut vähän sijoitustaa. Parhiala on siellä kuudentena tällä hetkellä ohittanut ilmeisesti Haaviston. Aleksi, sulla on tässä haastattelukorneri. No me otettiin tähän tulevaisuuden kova kaveri. Tähän nyt on juniorit radalla. Me otettiin äsken lähden miniluokka, eli jos saadaan esimerkiksi tuo pikkukameraankin kuvaa, niin Miro Leskinen, onneksi olkoon, hei. Sä olit kolmas. Kyllä. Ja kerro tuosta, sä peittelit aika hienosti, teit todella hienosti töitä siellä radalla ja niin sanotusti et tehnyt mitään väärää, vaan ajoit reisinkiä, niin miltä tuntuu nappaa kolmas palli itselle? No joo, hyvälle, kun eilen kumminkin aikaa jo 25, niin rupes tässä nyt vähän kiittämään tää kolmas paikka. Hei, todella hienosti ajettu. Olis vähän kuuma. Mä hehkutettiin sua täällä, kestääkö pää? Oli aika kova paine Lehtimäeltä takana. No oli kova paine Lehtimäeltä ja sekin ajoi tosi hyvin. Ja oli kuuma, mutta saman tien kun päästiin tonne
parfermeihin, niin mulla on jalka tärisi vielä. Niin kuuma meininkiä reisinkiä. Hei, se on adrenaliinia, se on reisinkiä. Sanoit just, että Lehtimäkikin ajaa hienosti. Olisi kiva, kun on hyviä kilpakumppaneita, jotka ajaa kova. Kyllä. No, ei muuta kuin seuraavaa kisaa. Meinaatko voittaa? No, totta kai. Me lähdetään Leskinen katsomaan siitä. Ei muuta kuin kättä kuivu. Hyvä, hyvä taistelu oli. Kaveri otti kolmas pali. Ne ansaitaan. Jes, ja tällä hetkellä mennään siis junioreiden A-finaalissa. Niin järjestyksessä Silvonen, Ritonen, Hakala, Martikainen, Suomella, Parhiala, Haavisto, Kytölä, Korhonen, Saarinen, tuosta 10 joukkoa, siinä ei tällä hetkellä ole mitään tapahtunut, mutta siellä on kyllä tällä hetkellä käydään tuosta toisesta sijasta tiukkaa kauppailua. Siinä on nyt ollaan aika lähellä. Ja mä haluan nostaa tuosta äskeisestä haastattelusta esiin sen, että kaveri kehuu myöskin kilpakumppania. Joo, se oli, mä olin just ottamassa sen tuohon esiin, että siinä on muillekin opettelut, että Leskinen kehuu Lehtimäkeä, että oli hieno ajaa kilpaa. Ja sieltä kun Lehtimäkikin sai ilmeisesti jonkun mustavalkoisen, niin ei se Leskistä ainakaan haitannut, eli hänkin rakastaa kilpailua. Eli näin se pitää olla, eli ei kavereita pidä soimata hyvästä kilpailusta. Katsotaan, Mike Parhiala nousee koko ajan, on viidentenä tällä hetkellä, ja nyt on sitten paikka ajaa kärkiryhmä kiinni. Silvonen, Ritonen, Hakala, Martikainen ja Parhiala. Nyt katsotaan ehkä Parhialan tilannetta. Eilispäivän voittaja pettyi, oli kaikenlaista, keltaisella ohitettavia. Oli jos jotain minkälaisia sanktioita sielläkin, vaikka sielläkään ei paljon toisia töytäisty, niin reisinkä. Eli Parhiala on nytten, hän on ärsytetty. Siinä on matkaa jonkin verran kyllä nyt tehtävänä, mutta mä muuten huomasin äsken, kun hän meni tässä suoralle ja näytti siltä, että hän olisi niinku etupää vähän hyppinyt tossa, en tiedä mitä. Siellä jotain nousijoita, jos otetaan tähän näin, niin Nea Kytölä hienosti nousut 12 lähtöisiä, ne on tällä hetkellä siellä kahdeksantena. Ja nyt siellä on Hakala, Ritola ja Martikaiset päätettävät, antaako Silvosen ajaa maisemaa vai mitä tehdään nimittäin. Siinä on tullut nyt heti tuommoinen useamman auton rako. Siellä käydään nyt kakkos, kolmas ja nelossiasta sellaista tilannetta, että siihen varmaan Parhialalla on mahdollisuus päästä mukaan, mutta älkää nyt Silvosta päästäkö karkuun. Kattokaa nyt, otatte kaverin kiinni yhdessä ja sitten lähdette katsomaan, mikä se lopuinen järjestys on. Hakalalla ilmeisesti katsoo siinä pääsuoralla taakseen. Hän taas tekee Vili Hakalamaisen. Hän ei ikinä aina mitään helpolla, niin nyt katsotaan, riittääkö Hakalalla vauhti. Hän on tottunut voittamaan näitä kilpailuita ja nyt katsotaan, minkälainen on sitten Hakalan vauhti. Hakalan sarjassa tällä hetkellä kakkosena. Ritonen johtaa. Hän varvasi Ritosen päänahan äsken. Martikainen sarjassa kolmosena, Martikainen tässä samassa nipussa mukana. Ja Silvonen sarjassa kuudentena oli kakkosena, kun tänne tultiin. Hän sai jotain siellä sieltä 12 kaveria, taisi saada keltaisella lipulla ohitettavia kaikkia sanktioita, mutta ei siitä sen enempää, mutta nyt ajetaan reisinkiä. Katsotaan kohta, kun tullaan tästä pääsuoraan, että onko Parhiala viidentenä paikalta saanut kiinni tuota. Kärkinelikkoa on ainakin siinä pääsee ajamaan aika hyvin. Vapaassa ilmassa tällä hetkellä. Ei, 5-1-5. Hakala ajaa koko ajan Silvosta kiinni ja Parhiala yrittää repiä ero. Ei ole nyt onnistunut Parhiala ottamaan kiinni tuota kärkeä. Ei ole mitään lentokeli tällä hetkellä. Se pitäisi pamautella sinne pari 30 nopeampia kierrosaikaa tuohon noin. No on tässä 7 minuuttia vielä aikaa. Ei päässyt Silvonen karkuun. Ei pääse Hakala alkaa ajamaan ja periaatteessa tämä Hakalan työ, mitä Hakala tekee tällä hetkellä, niin se tekee hyvää myös Ritoselle, Martikaiselle, Parhialalle, koska jos Hakala ajaa Silvosen tuohon kiinni, niin Silvosen pakko ruveta vähän peittämään, mikäli haluaa Hakalan pitää takana, sen jälkeen nippu kasassa. Siihen menee sanotaan sen 3 kierrosta. No, tässä on 7 minuuttia aikaa, että kyllä me ei sen verran aikaa pysytä odottamaan. Santeri Hakala on yksi noista hienoista nousijoista myös siellä 12. Lähti sieltä 22 ja nyt katsotaan. Jousi juuri siellä äsken Kariluoman ohi. Kärjessä on sellainen seesteinen tunnelma, alkaa vähän erot. No katoppa nyt kun tullaan, ei se niin seesteinen ole. Ei oo, Hakala tekikö siinä tulee pienen virheen äsken ulostulossa?
Silvonen siinä kärjessä. Nimittäin Neja, Kytölä, Korhonen, Ahtiainen. Siinä on kolme pakettia sieltä. Nyt oi oi, sieltä tuliko sieltä Ahtiainen, Korhonen ja Kytölä ohi yhdessä mutkassa tuossa pääsuoran päässä. Anton Laaksonen oli itse asiassa taas ollut tuossa ensimmäisessä mutkissa se, tai jossain vaiheessa se kärsi, ja hänellä on nyt, ja hän on tuolla loppupäässä, niin kuin puhuttu, tänään on ollut koko päivän vauhdissa. Nyt sieltä Suomella ja Haavisto toi takana, niin käy tiukkaa kamppailua, siellä lähti jo katselemaan, mutta katsotaan nyt tässä, miten tullaan, nimittäin tällä hetkellä viidentenä Parhiala pääsee ajamaan nyt aika hyvin kiinni tuota neljän kärkeä. Ainakaan hänelle ei tällä hetkellä taakse tarvitse varoa yhtään. Nyt vaan keskittyy niihin omiin nopeisiin kierrosaikoihin. Ja toivoo, että siinä edessä tulee sitten sellaista pientä kisailua, joka hidastaa sitten koko nippua, mutta Haavisto on Suomella. Siinä Haavisto Suomella kaksikko taistelee. Nyt kovaa ja sieltäkö tulee jo ensimmäinen yritys Haavistolta numero 9. Tuo valkoinen auto tässä kuviinkin saadaan samalla näin. Haavisto lähenee ja siellä vetää Suomella vähän liinaa kiinni. Nyt on jotenkin, sanoit seesteinen, niin olen kyllä samaa mieltä, että nyt on vähän niin kuin jämähtänyt nämä tilanteet tälleen, että nyt ei ole mitään odotettavissa, siellä on niin kuin sellaiset raot jokaisella. Ei saada samanlaista taistelua kuin edellisessä lähdössä saatiin. Ei siellä minikuljettajat tarvitsisi kunnon shown. Ainoa, mikä tässä tällä hetkellä laitan rahani tähän hommaan, niin tuo Viili Hakalan yritys. Eli hän ei ainakaan luovuttanut, ja vauhti riittää aina vaikka Hakala päästään mihin. Vaan nyt Silvosta karkuun siellä. No, pientä yritystä siellä on koko ajan. On. 3:40 aikaa kohta jäljellä. Mikkola oli tuossa ensimmäisen kierroksen myössä kanssa tänään todella nopeassa kunnossa, niin hän oli kaveri, joka tuossa ensimmäisen kierroksella jo joutui homman leikin jättämään kesken. Kari Luoma ohitti siellä Saarisen edellisellä kierroksella, ja Kari Luoma tekee nousua, on nyt tällä hetkellä 12. Haavistolla ja Ahtiaisella kovaa kamppailua. Haavisto siellä koko ajan tähyilee taaksepäin, että missä Ahtiainen on. Haavisto siellä 7, Ahtiainen siellä 8. Auto numero 47 saa siellä jotain mustavalkoisia lippuja ilmeisesti. Saako montakin? Wahlström siellä jossain. Hän on siellä 21. Wahlström on tämä, joka loukkasi jalkansa ja kyllä ajaa nyt yhdellä jalalla. Niinkö se meni? Näin se melkein meni. Katsotaan, nyt rupeaa aika käymään tiimalaisessa vähin. Silvonen on kontrolloinut todella tyylikkäästi tämän päivän kilpailua ja ei päästä millään Hakalaa nyt lähelle. Ja nyt maalailen sinulle yhden mahdollisuuden, kun 2 minuuttia on jälleen. Pari kierrosta on enää aikaa. Ja 3 kierrosta vielä, niin jos ei tuosta Hakala lähemmäksi pääse, niin alkaa olemaan pieni tilanne, koska Ritonen ja Martikainen taistelee, kyllä. Hakala olisi mahdollisuus näille kaikille. Jos Hakala ajaisi Silvosen kiinni ja pääsisi vähän härnäämään, ohittamaan, niin Ritonen ei ja Martikainenkin pääsisi hommaan mukaan. Silvonen ei vaan päästä lähelle, mikä on tietysti ihan järkevää ajoa. Ei ole pakko päästä. Nopeassa kunnossa Silvonen tänään. Kyllä. Nyt on taistelu. Ritonen on pulassa. Ritonen, Martikainen siellä. Nyt on tiukka paikka. No niin, nyt katsotaan minkälainen kilpaveli Ritonen on, kun Martikainen alkaa möyhimään viimeisellä kierroksella 3. paikkaa itselleen. Ritonen katsoo, että Hakalan vauhti ei ilmeisesti enää ole mitään asiaa, eli nyt annetaan puolustamaan tuota 3. pallia.
itselleen. Ja nyt Marttikainen sitä. Nyt on lähellä. Nyt siitä hyvä ulostulo. Suoralla ihan imuun. Päätä alas. Katsotaan iskeekö tässä seuraavassa jarrutuksessa. Ei entä seuraava paikka. Hyökkääkö siihen? Ei ole vielä siinä paikka. Vielä pitää päästä vähän lähemmäs hiipimään, niin kuin nähtiin edellisessä minilähdössä, niin pitää mennä ihan puskurissa kiinni. Ja siltikään se ei tarkoita, että se olisi helppoa se ohipääseminen, eikä sitä ole helpoksi tehtykään tarkoituksellakaan. Mutta nyt on kyllä, nyt mä näen, että on kaverilla asenne, nyt yrittää kyllä. Ai että Hakala tekee töitä tuolla kymmenykseltä. Yrittää saada Silvosta kiinni, siinä mutta menee loppuun vaan sekunnit kellossa. Taitaa vielä kaksi kertaa. Nyt siellä on keltainen lippu. Siellä on tuolla keskivaiheella aikamoinen suma tuossa. Siellä on kolme autoa nyt sitten ja aika hyvässä ohituspaikassa vielä muuten tämä. Että jos ei tuossa autoja saada pois tuplakeltaiset, niin siellä liahuu. Vili Hakala, joka voitti eilen, tietää miten kilpailua voitetaan. Silvonen on näitä kekkereitä myös dominoinut. Nyt katsotaan, siellä tuplakeltaiset siinä näin. Silvosen ohi tulla Marttikainen tulee tästä. Kyllä se Hakala, katso, lähestyy. Nyt hän siinä lähestyy, mutta riittääkö kierrokset? Onko viimeisen kierroksen trilleri? Siinä on vaan niin pitkä matka, missä ei pääse ohittamaan eikä yrittämään. Että nyt on niin kuin... Onko last lap kyltti ylhäällä? Joo, taitaa kyllä olla. Ja... Nyt loppuu Latu Silvoselta ja haetaan Hakalalta kesken. Kyllähän sinne koko ajan tulee. Koko ajan tulee. Nyt siellä onko Silvonen katsoo taakse ja katsoo, no siellähän se vilkkuu. Tekeekö Marttikainen jonkun liikkeen tähän vielä? Ei pääse. Hakala tulee ihan siihen viereen. Marttikainen, Ritonen pitää. Tietää kyllä varmaan, mitä kotiradalla peitetään. Nyt on viimeiset hetket Marttikaiselle. Kohta tulee noin tuplakeltaiset sieltä. Tullaan niiden vaikutusaa. Nyt voisi sanoa melkein, että... Silvosen virheen se talvitsee, tai sitten Ritosen virheen. Tässä on keltaiset, sinne ei päästä. On se Silvosella sellainen johto tällä hetkellä, että ei ole Hakalalle kyllä. Ei riitä kierrokset. On nyt kyllä Marttikainen on vapaa yrittämään viimeisen kerran tuolla jarrutuksessa. Katsotaan, tekeeköhän siellä sen yrityksen. Nyt jos yrittää, niin nyt se on tehtävä. Yrittää, tekee. Sisälle hyökkää. Saa pidettyä, saako pidettyä paikkaansa, ottaa ihan puolustavan linjan siellä seuraavaksi. Nyt me ei nähty, mitä siellä kävi, tuleeko mutta sieltä? Tulee ja ottaa sieltä se kolmannen paikan. Se oli hieno ohitus. Tuohon noin. Se oli hieno ohitus Marttikaiselta. Viime kierrokseen ja nyt on kyllä kouluttaa kotiradan Ritosta. Joo, ja siinä oli sitten myöskin malli siitä, että miten se ohituksen jälkeen pidetään se linja. Ja tämä oli tärkeä ohitus, vaan Ritonen johtaa sarjaa, Marttikainen sarjassa kolmantena, niin hän kaventaa piste johtaa. Silvonen vie tämän kilpailun, Hakala toinen, Marttikainen kolmas ja sai täältä median huomioon viimeisillä ohituksillaan. Ritola, Parhiala, Haavisto, Ahtiainen, Kakkonen, Kytölä, Korhonen, Kariluoma, Hautamäki, Lahti, Saarinen, Ketola, Wahlström, Laaksonen, Taskinen, Kuisma, Sedeberg, Lähdemaa, Hassinen, siinä on tuota mitä tuossa ruudussa näkyy. Maaliin tulla järjestys. Toivotaan, että kaikki tuolla mutkassa, jotka siellä näyttää olevan noussut autoistaan, niin kaikilla heillä on kaikki hyvin. Siellä on nyt ilmeisesti autoja sen verran paljon, että ihan heti ei päästä seuraavaan finaaliin. Yhteen lavettiin ei mahu kaikki autot.